jatketaan eteenpäin. Biisi oli vähän aikaa sitten vielä harvinaisuus, mut sit me pilattiin se sillä, että me alettiin soittaa sitä livenä. Mut anyway, tämmönen biisi, joka on omistettu tämän kaupungin rumabaarille, Escape from Delirium! Ja mä kaipaan ainakin pari hullua jätkää nyt menee tonne. No siellähän on noin kaksi likasta punkkaria nyt, jotka on. Ja nuo jävät ja tietenkin Janne Tuupainen. Miten tästä nyt voi jatkaakaan? No niin hei, semmonen homma, että kun mä huudan go, niin tää paikka tuhotaan. Onko selvää?